pääsiäisteema jatkuu, vaikka pääsiäinen tässä pääsi jo menemään ohi, mutta nyt mulla on tuommoisia karitsan kyljyksiä, oikein hyvää lihaa, erinomaista, niin tehdäänpäs näille nyt vähän semmonen erilainen kastike. Elikäs tuossa lähden tällä Kaisun grillimausteen, tää sitruunainen grillimauste. Tällä pohjalla nyt liikenteeseen tähän kastikkeen tekoon tai tuommoisen marinaadiin. Niin tätä tänne kippoon. Ja sitten hunajaa. Eli tehdään tämmönen makea suolainen kastike. Juoksevaa hunajaa, jos tää vaan juoksee täältä purkista, että tarvii niinku koko purkillista laittaa, mutta tää oli vähän tönköksi mennyt. Oli sokerit erittynyt, niin noin, tulee se vähän puristaa. Ja sitten tässähän ei oo suolaa tässä Kaisun grillimausteessa, niin suolaa tuommoinen teelusikallinen sinne ja tehdään näistä tämmönen tahna. Tää näkyy vaatii öljyä kanssa, että se toimii. Pistetään ihan rapsiöljyä. Tuon verran. Eli sitä meni semmonen ruokalusikallinen, noin. Niin, nyt me saadaan tämmönen mukava tahna tehtyä tästä. Tää sais olla vieläkin juoksevampaa. Mutta tyydymme tähän. Tyydymme tähän, eli tuosta tuota myös sitten laitetaan tuohon pinnalle. Hunajaa, öljyä ja Kaisun grillimausteen sitruunainen. Me pikkusen laitan suolaa näihin, ripottelen pinnalle, koska tuossa nyt ei tule hirveästi sitä suolaa. Ja sitten kun tuo marinaadi kuitenkin, melko varmasti otan sen pois ennen kuin grillaan tai paistan, en vielä tiedä kumminko mie teen, mutta jotenkinhan mie teen. Okei, aletaan sitten nyt levittelemään tätä tänne pintaan. Se voi olla, että mie grillailen nää. Ja annan olla jopa tän, jätän marinaadin tänne pintaan. Voin kahtoa. Se ei ole välttämättä edes tämän päivän asia. Nää saa kyllä minun mielestä olla tässä marinaadissa ihan yön yli. Noin, siinä on yksi. Se syrjään. Tää joka paikkaan menee, kun laitan nää rasia ja siinä sitten kääntelen näitä vielä joutuaikana, niin sitähän mulla riittää. Karitsan kyljystä. En muista, että milloin olisin syönyt sitä, mutta tuleekohan nyt syötyä sitten. Pikku olisi voinut mikrossa käyttää, niin se olisi ollut vielä juoksevampaa tuo. Niin kyllä käytin itse asiassa mikrossa jo jonkun aikaa, että sain ne sokerit sieltä irtoamaan. No niin, näin päin. Nyt mulla on tämmönen rasia tässä tuolta mausteet takaisin ja pistetään nämä
nää tänne rasiaan. Mausteineen kaikkineen maustumaan. Noin. Siihen kansi päälle ja jääkaappiin. Saa olla varmaan tuota huomiseen asti, eli teillähän se huominen on nyt. Liha on marinoitunut nytten tuota yön yli jääkaapissa. Ja tää, katson, että minkälaista tuo on tuo. Tää on aika hyvä tää marinaati. En mene sitä ruppe pesemään pois. Antaa vaan olla siihen, jääpi sitten, tulee paremmin karamellisoituneena tuo kaikki siihen. Joo, tää näyttää aika lailla hyvältä. Joo, paitsi käet ei näytä nyt hyvältä. Mutta tuo on nytten tuossa. Mä joutan itse asiassa takas tähän rasiin. Nää on helpompi kuljetella grillattavaksi. Tässä lisää paperia. Näin. Sitten mulla on tää kesäkurpitsa. Tää on jo vähän päässyt ylikypseksi. Tai ei ollut tuossa jääkaapissa, niin otan tämän kuoren nyt suurelta osin pois. Tätähän ei välttämättä tarvitse tehdä. Jos on semmonen hyvä, siistin näköinen kesäkurpitsa, niin ei sitä tarvi kuorta ottaa. Tästä mie otan. Noin. Siinä on ihan riittävästi kuorta lähtenyt ja se taas taas nuo päät vielä tuosta poikki. Tästä mie teen semmosia pitkiä siivuja. Ja kesäkurpitsa, niin sehän tulee itkettää, eli runsas suola päälle, jolloin siitä alkaa poistua nestettä. Tämä kannattaa tehdä vähintään puoli tuntia ennen tuota. Oikeastaan tuo olisi kannattanut olla tämä. Laitetaanpas uudestaan tähän näin. Kummalle puolelle suolaa nyt? Tällä puolella. Tuolla puolella. Tuolla puolella. Tällä puolella. Laitetaan toisellekin puolelle. Ja sitten tuota pyyhitään paperilla nuo ylimääräiset suolat ja nesteet pois. Kannattaa noin puoli tuntia ennen grillaamista tehdä tämä homma. Joo. Eli nyt mulla olisi niin kuin nuo menee grilliin. Ja sen jälkeen katsotaan, tarviiko niitä uunittaa vielä vai mitä tehdään. Ja tää näittekin tässä vähän olla, niin lähdemme grilliin sitten sen jälkeen, kun aika on hyvä. Näin teemme. Tehdään semmonen tosi nopea salaatti nytten tuolle seuraksi tuolle ruualle. Eli tuossa mulla on jäävuorisalaattia. Siitä puolikas melkein. Mä kuivat tämmöiset käppyrä päälle.
päällislehet, niin nuo voi heittää kyllä harakoille. Tai vaikka tappiojätteisiin. Ihan sinne suosittelen ne laittamaan. Noin. Pikkuinen vinkki salaatin kanssa. Pieni rutistus. Se irrottaa nestettä, niin kuin näette siinä, en tiedä näkyykö, mutta nähti kostu. Ja se kitkeryys, mikä salaatissa saattaa olla, niin häviää hyvin pitkälle tuolla tavalla. Noin, siinä tuli semmoinen 5 pisteen vihje. Sitten kurkkua. Kurkumia laitan epämääräisiksi palasiksi. Ihan tuota tästä näin vaan. Ei mitään ihmeellistä kuviota, vaan mukavia kuutioita. Noin. Ja ne kanssa tuonne astiaan. Tätä ei tarvii puristella, koska tuota kurkussahan on 99% melkeinpä vettä. Ja muutenkin, niin se kyllä tuota on aika lailla nestemäistä jo noin niin kuin alun perin. Ja puukkohan kannattaa pitää terävänä, eli tuota, sitä ei tarvii. Tomaatti on hyvä testi, eli jos tomaatin saa leikattua tällä tavalla, niin silloin tietää, että kyse on terävästä puukosta. Ja jonessa pitää puukot terävänä. Tylsillä keittiöveitsillä tai yleensä millään puukoilla teräaseilla, niin ei saa mitään muuta kuin vahinkoa aikaiseksi. Noin, ja laitetaan nämäkin tänne. Kulhoon. Tää on kesäkurpitsa. Tätä minä en laita tuohon, mutta se menee tuonne grilliin. Grilliin tuo kesäkurpitsa. Ja sitten vielä punasipulia. Punasipulia yksi. Sipulillinen. Sipuli käy mielestäni tosi hyvin tämmöiseen tuota tuoresalaattiin. Eli tuosta ohuvia siivuja tänne. Aikamoista meteliä pitää tuota tää puukko. Seisalla olla, niin silloin tää onnistus tämä liike paremmin istualtaan. Se on vähän, joutuu käsi kummalliseen asentoon. Noin, ennen kuin minä nuo laitan, niin tuota pikkusen suolaa tänne. Ripaus. Vähän mustapippuria. Tää on mustapippurijauhetta, niin kuin olen sanonut, niin Jonetsi tykkää tuosta mustapippurijauheesta. Sitten on extra virgin olive oil. Sitä tuommoinen löräys sinne. Ja sekoitetaan nämä ainekset nyt tässä. Siinä voi käyttää lusikkaa tai haarukkaa tai ottimia tai mitä tahansa. Tai sitten siinä voi käyttää kättä. Noin. Kädet on pesty. Tätä tarkoitusta varten.
huolellisesti, joten tuota, ei tässä mitään. Itsehän minä nämä syön. Noin. Siinäpä meillä on salaatti. Siihen vielä vähän persiljaa. Itse asiassa minun on persiljat vielä pilkon tässä pienemmiksi, niin tuota. Ei ole niin järkyttävän isoja palasia persiljaa. No. Siinäpä se on nyt tuota meillä hyvä raikas kesäinen salaatti, ihan perussalaatti. Ja tuota sit ei kun lihan kimppuun. Sähkögrilli Elram ilman termostaattia, eli tässä pitää napsukasta napsutella tuota lämpötilaa sen mukaan kuin mitä tarve vaatii, niin tämän sain työkaverilta, kiitoksia vaan oikein kovasti. Toimiva peli, pesin sen kunnolla ja eilen kokeilin jo makkaraa paistoin, niin tuota Ahtille terveisiä ja kiitoksia kovasti. Laitetaanpa se nyt tosi toimiin, eli paistetaan nämä karitsan kyljykset täällä. Joo. Aika oli kivaa, tuolla kävin rannalla tuolla Utran rantapupin rantapaarin maastossa siinä vähän lennättelemässä droneja. Takaisin tullessa huomasin, että oli nuo leskenlehdet jo lähteneet kasvamaan. Voi että miten ihanata. Tämmöisessä sähkögrillissä niin siellä on tuo kaukalo alla. Kaukaloon kuuluu laittaa vettä semmoinen pari senttiä. Siellä on raja merkattu, että mihinkä asti se vesi tulee. Eli silloin tämä lämmittää tuon alaosaa korkeintaan sinne 100-asteiseksi. Ja sitten siinä on vielä pelti alla, jonka pellin jälkeen on vielä ilmatila pöydälle. Eli tämä pystyy huoletit täällä pöydällä pitämään. Tuosta kun sormet pystyy laittamaan tuonne alle ihan hyvin, niin se ei pääse lämmittämään liikaa tuota pöytää. Tietysti jos pitää sitä tuntikausia, niin sitten asia on eri. Ja tässä näkyy nämä kolme reikää. Niin näiden tarkoitus on, että saadaan siirrettyä tuota ritilää reiistä toiseen, jolloin ritilä on joko ylempänä tai sitten lähempänä noita vastuksia. Siinä pikaopas tämmöisen sähkögrillin käyttöön. Mut joo, tässä nyt menee aikaa. Minä grillailen näitä ja palataan asiaan sitten, kun alkaa olla vähän valmiimpaa tänään. Siellä on valkosipuli, kermaperunat, aivan ihanaiset, salaatti, coleslaw. Tuolta otetaan tuo yksi näistä. Ei me nyt yksi näistä oteta, vaan yksi heistä. Lampaan, ei kun karitsan kyljys. Hunaja. Ja Kaisun grillimausteen sitruunainen.
mausteseos. Aivan. Tää ottaa toinen palanen. Älyttömän hyvää. Tähän käypi tuo sitruunainen grillimauste kyllä siis. Nyt täytyy sanoa, että todella hyvin. Tuossa mulla on pippurikastiketta vielä. Norrin pippurikastike toimii. Tää on niin kypsä, että me laitan tuon ja napsatan ihan kokonaan kiinni. Siinä me ei tarvi mitään muuta paistella. Tämä kesäkurpitsaa palanen. Se ei ole yhtä liian suolainen, koska siitä suolat pyyhin pois ja niin pisti sen paahtumaan. Ja tää on tuota kaupan valkosipuliperunat. Olikohan jalosteja? Ai että on hyvää. Kyllä ruoka on hyvää. Syökäähän työkin hyvää ruokaa. Sieltä otetaan vähän kastiketta ja tuosta valkosipuliperunaa. Ei se tarvii olla mintulla maustettua eikä valkosipulilla nuo välttämättä nämä lammastuotteet. KGM:n sitruunainen. Nyt voin sanoa ihan tuota suurella sydämellä, että toimii. Ja pelkkä oliiviöljy, suola ja mustapippuri, niin ei tuommoinen hyvä raikas kesäinen salaatti mitään muuta tarvitse. Moi. Nyt nousi peukku pystyyn. Ihan 5/5 tavaraa. Janet suosittelee. Syökähän työkin hyvin. Bon appetit!